Tänäpä Suomessa pidetään Karjalan kielen päiviä. 10 vuotta takaperin, 20.10.7. päivänä kylmikuudu Karjalan kieli sai Suomessa virallisen statusan. Meidän susiedu muas Karjalaksi pagezovulias vittu tuhattu hengiä. No 27. kylmikuudu on Karjalan kielen päivä. Sitä pidetään Suomessa joka vuotta juuri sinä pien. Mitä tämä päivä merkitsee teille? Minä domaatsen, kun on ylen tärkeä tämä päivä. No, minulle, no voi myös sanoa karjalan kielen päivä, minulla on joka päiviä. Sen takia, kun minä joka päivä pakisen karjalaksi. Tämä päivä on tärkeä sen takia, kun moisetkin rahassa tiedustettaisiin karjalan kielessä. Karjalan kielen päivän kynnyksellä Livvin Karjalua opastujat päivän nousu Suomen yliopistossa kiennettiin karjalaksi syömisien listat. Kienteminen ei ole monen kiviruoto, ei voi vaikka mukavuttua sanoa, että pitää tarkemmin tuumaa. Ja... Otin muokostua uusiin sanoihin, esimerkiksi keitintappi. Tässä kofi chuppuzes löytyykin, kuda midagi. Tässä syömislistas jo, tässä on sipainjakkoa, riissusyväinenke, rastavan tiehtiä, voisarvia, mitä voit ottua ihan juojunkin lipopuffiinke. Tänä päivä Karjalan kielen päiviä pidetään Petroskoilgi. Prozniku illatju kutsutaan kaikki, ketsuvaja Karjalan kieldy, paistaa karjalaksi, libo tahtotaan opastua siihen. Иллачу алгаву иллал поли сейче, бегемот кафес, адресил Дзержинскую уличу сейче.